Olen Juha Heinonen, tein väitöskirjani Aalto-yliopiston elektroniikan ja nanotekniikan laitokselle. Kehitin piipohjaisen, lähes häviöttömän säteilyanturin ja tutkin sen ominaisuuksia keskittyen erityisesti sen ennätyshyvään valoherkkyyteen. Kaupallisten säteilyanturien valmistustekniikka on polkenut jo pitkään paikallaan. Samaan aikaan kuitenkin aurinkokennotutkimuksessa on jatkokehitetty näitä samoja tekniikoita ja saavutettu ennätyshyviä hyötysuhteita. Lähdinkin siis tutkimaan, että saisiko näitä samoja innovaatioita sovellettua myös antureihin ja sillä tavalla parannettua myös niiden suorituskykyä. Aiemmissa antureissa käytetyt heijastuksen estopinnoitteet toimivat tehokkaasti vain hyvin kapealla aallonpituusalueella ja kärsivät suurista optisista häviöistä sen ulkopuolella. Lisäksi niissä tyypillisesti on seostettu piin sekaan epäpuhtauksia, joista seuraa sähköisiä häviöitä. Lisäksi pyrin eliminoimaan heijastukset korvaamalla heijastuksen estopinnotteen mustaksi piiksi kutsutulla nanorakenteella, joka ei siis heijasta yhtään valoa ja näyttää siksi täysin mustalta. Lisäksi päällystin tämän nanorakenteen äärimmäisen ohuella negatiivisesti varatulla pinnoitteella, jonka seurauksena piihin ei tarvitse seostaa epäpuhtauksia ja näin vältyttiin myös sähköisiltä häviöiltä. Vaikka oli odotettavissa, että näillä muutoksilla herkkyys paranee, niin lopullinen mittaustulos oli silti aika yllätys. Erityisesti ultraviolettivalolla nähty yli 100% hyötysuhde oli hyvin hankala uskoa aluksi. Ilman optisia ja sähköisiä häviöitä syntyi säteilyanturi, jonka herkkyys on lähellä teoreettista maksimia hyvin leveällä aallonpituusalueella. Vastaavaa suorituskykyä ei markkinoilla olevista antureista löydy. Säteilyantureille löytyy valtavasti kaupallisia sovelluskohteita, jotka pystyvät suoraan hyödyntämään parempaa herkkyyttä. Yhtenä esimerkkinä ovat puettavat laitteet, kuten älykellot ja sormukset, joissa on käytössä optinen sykkeen mittaus. Tässä mittauksessa ihoa valaistaan ledeillä ja heijastunutta valoa mitataan anturilla. Herkempi anturi mahdollistaa yhtä vahvan signaalin kuin nyt, mutta pienemmällä valoteholla, jolloin akun kestoa saadaan pidemmäksi. Suuren kaupallisen potentiaalien pohjalta päädyinkin kollegoiden kanssa perustamaan yrityksen nimeltä Elfys Oy, jossa pyrimme kaupallistamaan tämän teknologian. Kaupallistaminen onkin lähtenyt ihan mukavasti käyntiin, sillä olemme myyneet antureita jo 58 asiakkaalle 14 eri maahan. Ja niiden massatuotanto on juuri käynnistymässä.